Tulen kauan. Mä haluan näyttää sulle jotakin, sanoo Marius. Nyt kun olen kastanut sinut, voimme mennä naimisiin. Mutta ennen sitä mä haluan näyttää sulle jotakin. Okei, sanoo kauan. Tuu sisälle, mene tuohon rakennukseen, voitan palut päälle, mene sisälle. Okei, minä menen. Sitten valvaitaa päälle. Mikä tuo on? Se on tuhomainen robottisoturi. Okei. Ymmärrän. Mitä se täällä tekee?